Mahtavan paljon tervetuloa NY Uskalla yrittää finaaliin! Iso käsi meidän housebändille Sound Mafia NYlle! Toinen kirja valmistuvan nuorelle. Tänään alkaa tämä lupauksen lunastus, eli me jaetaan 10 000 kirjakappaleen erään valmistuville nuorille. Ja mulla on sellainen toive vielä, että jotta tämä potti kasvaisi isommaksi, niin luettua tämän kirjan, niin antakaa se teidän lähipiirissä ystävälle, tuttavalle, serkkukunnin kaimalle lahjaksi. Laittakaa palautetta, mitä olette inspiroituneet. Henkisiä. Täällä on ollut loistavia erilaisia myyntitykkejä. Täällä on ollut hyvää tiimipeliä. Täällä on ollut aivan huikea meininki. Nyt ovat Kirsi Järvilehto sekä Timo Vesanen. Pääsylippu sinne aamukonferenssiin for free. Ole hyvä. Teillä on yhteystiedot. Melodi NY. Vastasi juuri näihin, eli ratkaisi jonkun käytännön ongelman, oli käytännöllinen, tarpeeksi yksinkertainen ja vielä tyylikäs. Eli voittaja on Powerflat UF. Okei, vihaarette. No niin, ja lyhyesti kerro Jenni, mikä se sun palvelu on? No mähän myy ihmisille lisää aikaa.
Elikkä mä siitä. Jännitys tiivistyy. Tänä vuonna nuori yrittäjyys uskaltaa yrittää finaalin paras perusasteen NY-yritys. On tiimi, jossa on selkeät roolit koko tiimin jäsenten kesken. Tämän yrityksen tuotteet myös selkeästi olivat haluttuja. Se ainakin eilinen päivä tuolla messuilla osoitti, sillä ei tainnut yhtään tuotetta jäädä enää tänään esiteltäväksi. Ja perusasteen sarjassa täytyy sanoa, että kisa oli tiukka ja tuomaristossa käytiin loppuun asti tiukkaa keskustelua siitä voittajasta, mutta tämän vuoden NY uskalla yrittää 2014 perusasteen paras NY-yritys on Earth Thinking NY ETU. Olli se on siellä metsässä sinne tyttöjen keskelle. Är Österbotten igen? Ja, hur känns det nu? Ensinnä palkitaan siis toisen asteen paras NY-yritys. Toisen asteen yritys matkaa heinäkuussa Tallinnassa järjestettävään European Company of the Year-kilpailuun edustamaan Suomea. Arvoisa toisen asteen tuomaristo, tervetuloa lavalle kertomaan perustelut voittajasta sekä paras NY-yritys on Pönttöpää. Oi. Siis nyt me viedään linnunpönttöjä Tallinnaan. Kuulostaa oikein hyvältä. Mikä sun on fiilis, Juho? En tiedä. No Hermanni sanoi sitten jotain kukkuuta. No, en mäkään.